ajatellut, että mä haluaisin niin kuin tummempaa, näin kun syksyyn päin mennään. Tummempaa. Joo. Niin kuin tästä niin kuin vielä tummempi. Joo. Minkälaista tummaa sä oot ajatellut? Koska mun ajatelma sun sopii vaaleutta. Ja sun oma on itse asiassa aika kaunis. Menpä ota, mulla on kuva, mä voin näyttää. Eli jotain tollasta. Tuolla on aika tumma tyven. Joo. Saanko kysyä ensin susta, tiedätkö, sun elämästä, että mitä alaa sä teet? No tällä hetkellä mä opiskelen kotota, eli en ole töissä ollenkaan. Okei, ja sitten sen jälkeen, onko teillä lapsia? On 3 pientä lasta. Pidätkö nämä hiukset kiinni vai auki? Paljon on hiukset kiinni. Jos mä lähden jonnekin asioille tai ulos, niin sitten laitan hiukset auki, mutta suurimmaksi osasta on kyllä kiinni. Niin miten paljon sä käyt itse kampaajalla? No en kyllä paljon. Mä kävin ehkä alkuvuodesta leikkasin vähän ja ehkä joku 2 vuotta sitten on laitettu raitoja. Okei. Mä en suosittele sulle laitetaan tollainen niin tumma, koska jos sulla on niin tumma tyvi, niin sulla on aika vaaleaa tää sun oma, niin se ei näytä kauniilta, kun se kasvaa. Että me voidaan vaikka pitää, miten sä itse tykkäät sun omasta väristä? No kyllä mä tykkään. Mulla on pienenä ollut ihan tosi vaaleat hiukset, mutta iän mukana on tummunut tosi paljon. Okei. Et pidetään tää sun oma vaan, koska sen takia, koska jos kerran sä oot noin supernainen, sulla on 3 lasta, niin ja käyt harvoin kampaajalle, niin parempi, että laitetaan pelkästään niitä vaaleita, ettei tule sellainen värikierteeseen sun oma tyven. Joo. Mitä sä sitten suosittelisit? Mutta miten sä itse tykkäät tästä vaaleesta? Mun mielestä vaalea aika sopii sulle tosi hyvin sun ihon vasten. Ja tällainen kylmä sävy, mitä sulla on laitettu aikaisemmin, se on ihan kaunis. Mä suosittelen sulle sellainen balayage-tyylinen. Mikä se on? Että sun oma kuitenkin on oma tyvi, että ei laiteta tummaksi, koska kun sä oot 3 lapsen äiti, niin sä haluat, että sun väri on pidempi. Sun väri, ja kun sulla on niin kaunis sun oma, että vaaleutta niin kuin enemmäkseen sun hiukset. Ja vaalennetaan ton latvan. Onko sulla jotain leikkaustoivomuksia? No niin, mä oon katsonut sellaisia tai nähnyt kuvia sellaisesta curtain bangs leikkauksesta ja mun mielestä se näytti aika kivalta. Katsotaan ensin tää sun menee yleensä sun oikea jakaus. Joo. Se menee tästä ja tohon. Katsotaan. Ja curtain bag sopii ihan sulle kauniisti. Mutta kun sä oot 3 lapsen äiti, onko sulla aikaa, kun sä lähdet juhliin, onko sulla aika niin kun laittautua, panostaa enemmän? Koska curtain bags sä tarvit laittaa niitä rullia, että se laskee kauniisti. Muuten jos sä et tee paljon mitään, se vaan laskee flat, koska sulla on aika flat. On mulla aika. On sulla aika? Kun on juhlat, niin kyllä mulla yleensä on aika laittaa. Tai muutenkin välillä, vaikka ei olisi juhlia. Okei, no se on hyvä, koska se on kaikista tärkein. Koska jos välillä on sellainen, että ihmiset ei vaan jaksa, tiedätkö, tehdä, niin he haluaa joku tietty niin kuin leikkauksen, ja sitten ne ei jaksa tehdä, niin se jää vähän flat. Niin, että curtain bags, jos kerran jaksat laittaa rullia, ja tehdään vaan. Koska se on hyvä, että sä pidät vähän hauskaa, koska ei se tarkoita, että äiti ei saa aina pitää hauskaa, tiedätkö? Niin. Joo, just näin. Joo. Alright. Sulla on kaunit muuten silmät. Sulla on kissasilmä. Sillä on miau miau. Sillä on miau miau. Minkälainen sitten niin kuin pituus on siinä se lyhyin, että saaks kuitenkin hiukset kiinni sitten? Joo, laitetaan tähän pituus. Että sä saat kuitenkin korvan taakse. Mutta jos riippuu missä kohdassa sä laitat sun ponnari, mutta sun pitää saada sen kuitenkin kiinni, sä laitat sen ylös. Mutta jos sä laitat sen ponnarin tänne alas, sit sä et saa, sit se roikkuu. No yleensä mä pidän kyllä korkeammalla. Okei, no hyvä. Joo, koska silloin sun on aika flat tää. Mutta sun sopii kyllä. Sulla on se structure of your face. Sori, en mä osaa puhua tämä suomen kieli
Sano, miksi sä haluat sitä tummaa? Onko sulla ikäkriisi? No ehkä vähän. No mä täytän 40 ensi kuussa. Ja, Ehkä vähän ikäkriisi, mutta iän mukana oma hius on tummunut tosi paljon. ja sitten mä suosittelen sulle, älä ikinä laita tällainen otsatukka, Mm. koska sun jakaus on niin vahvasti siinä tässä, että jos jonain päivänä sulla on taas kriisi, kun sä täytät 50, niin monella yleensä alkaa, tiedätkö, että hei mä haluan tämän otsatukan, koska niillä alkaa tulla wrinkles, niin sen takia, että mutta sulla älä ikinä mieti koska sulla menee heti näin. Huomaatko? Ei se laske tähän kauniisti. Nuot tuolla reikä. Joo. Haluatko tällaisen vähän kerrostuksia tässä? Ja miten Vähän, paljon joo. pituutta haluat me leikataan? No vähän voi leikata. Kyllä mä haluaisin pitää niin kuin silleen, että ne on kuitenkin pitkät. Mä haluaisin vielä kasvattaa muutenkin vähän hiuksia. Okei, mutta tää on aika kuiva. Joo. Katsotaan, mä ilmoitan vielä sulle, miten paljon on hyvä sitten leikka lopussa, koska nyt tää näyttää aika kuivalta. Mm-hmm. Saa leikkaa pois tietenkin. Joo. Kuivat. Tudum! No niin, nyt laitettiin sulle näitä vaaleita. Tässä mä laitettiin sulle tää curtain banksit. Mm-hmm. Ja noin. Mitä mieltä sä oot nyt? Tosi kivan raikas kyllä tuli. Joo. Tykkään kyllä paljon ja kiva, kun täältä kuitenkin sitä kummempaa näkyy just. Joo, kyllä. Niin kuin oli toiveenakin. Sun sopii oikeasti vaaleen, niin älä tee mitään tällaisia päähänpistoja halutummaa. Okei, sopii. Noin. Ja sitten kun sun hiukset, niin sä voit nyt, miten mä näytän tän, valeuttaa tuossa latvassa. Ja nyt on vähän pehmeämpi. Tuossa kohdassa. Sori, mä nyt vähän sotken sun hiukset. Noin, nyt käännetään taas takas. Sori, sä et näe nyt. No mitä mieltä sä oot? On tosi kiva, tosi raikas. Ihana. Joo. Tykkään.